Loistavaa päivää kaikille. Meikäläinen on Papu. Nyt me pelataan Agar.io:ta. Ja Papu on kyllä vihreä, mutta ainakin omasta mielestäni on vihreä. Joo, Agar.iossa. No ei iossa, vaan Agar.io:ta pelataan. Juu, elikkä pistäkää kommentteihin alas, että mitä pelejä vois pelaa. Ja mä tuun pelaa ilman että pistätte kommentteihin, niin mä tuun pelaa Growtopiaa ja Five Nights at Freddystä ainakin. Että niitä mä tuun ainakin kai pelaamaan. Vaikka ette pistäis kommenttiin. Apua. Että niitä mä oikeasti tulen aina pelaamaan. Ainakin siis ei aina. No, mä yritän tulla tässä nyt isoksi. Apua. Mua ei saa syödä. Monesko mä listin? 53. Herttinen. 53. Come on, mitä mä oon niin huono? No. Pelataan kuitenkin tässä Agar.io:ta. Oikein loistavaa päivää kaikille. Meikäläinen olisi Papu. Joo, en matki. Mitä mä en muuta matki? En mä tiedä. No, ihan sama. No. Meni nyt. Ei mun pallo oo näin hidas. Ei mun pallo ole. No mä syön näitä pikapalloja nyt tästä. Kasvataan sen jonkun verran isoksi ja sitten aletaan syömään vasta muita. Onko mä muuten vielä syönyt ketään? Mä viitin jakautua tässä pelissä. Tää on niin peli. Sä et syö mua. Sä et niinku oikeesti, sä et niinku ihan oikeesti syö. Tää menee nyt sen verran hyvin, että tän on ainakin meikäläiselle sen verran hyvin, että nyt kukaan ei saa syödä. Älä syö mua. Mitä mä sanoin? Sä et saa syödä mua. No niin, nyt tää menee taas tätä innoittavaa nopeaa vauhtia. No niin, ja nyt Reakin jahtamaan. Et sä mua saa kiinni. Oh, file. Mä oon sun nopeampi. Herran jumala, sä et mua saa kiinni. Onko pakko mennä piiloon? Lol, kuka aina? Noniin, ja mistä sä tiesit mä sen? Hei, sä et syö. Mä oon paras Agar.iossa. En kyllä läheskään ole paras. Tässä pelissäkin pelaa just ainakin 15 kertaa parempi. Mikäköhän on mun enkkasuuruus? En kyllä yhtään tiedä. No sellissä kyllä mä oon ollut. Aina kun mä pelaan selliin, niin mä pääsen ekaksi. Semmoset minuutin aikana. Et sen verran hyvä mä oon sellissä. Mä oon isompi. Hyvä. Mun score on 72. On todella iso score meikäläisellä. No, mä haluan... Ei voi olla totta. Mä en halua, että kukaan syö mua. No kukaan ei tietenkään halua. Tai ehkä joku halua. Jotkut tiimaa varmasti. Ainakin mulle on monta kertaa tiimottu. Semmoista. No niin, nyt mä en saa kuolla. Mä en saa kuolla. Oo. Se oli eka tyyppi, minkä mä söin. Aika läppää. Eka tyyppi. No niin, mä söin ton. 554. Mä haluan syödä sut. Mä haluan syödä 554. No niin, vauhtia. Oo, mä söin 554. Sitten kun mä kuolen, niin mä lopetan tän videon. Oo, nyt mä oon paremmalla tasolla kuin viimeksi. Toivottavasti kukaan ei sit nyt mua syö. Siis oikeesti.
Miksi mä menen näin hitaasti? No, ihan sama. Kohta tulee 200 skorea täyteen. Meikäläinen on papu. Sä et syö mua. Sä et syö mua. Sä et syö mua. Sä. Mä oon 35. Well, my dawn. Well. Oo, nais mikä potti. Ei vitsi, en mä saanut edes kaikki. No, pystyn mä syödä noin. Varmaan pystyn. Oon mä sitä kuitenkin isompi, joo. Oon mä sitä isompi. No niin, nyt kuka ei saa. Mä oon muutenkin tota isompi, niin ei toi mua voi syödä. Ei wit. No niin, milloin mä kuolen? Jos mä nyt tuun vahingossa parhaaksi. Mä oon 22. Jo. Miten jo? 22. No niin. Ei! Yhdistykää! Apua! Yhdistykää! Ei! No syötetään itsemme tolleen. No niin, se olisi sitten varmaan moro. Eiku hetkinen. Niin, se olisi moro.